seuraavana meillä on Allard tuolla jo ilmeisesti valmiina, ja kerrot varmaan enemmän itse esityksestä ja itsestäsi, jos ei muut tunne, niin ole hyvä. Joo, moi vaan kaikki pitkästä aikaa. Täällä on joitain tuttuja kasvoja, joita ei niin tuttuja. Mutta mä kerron teille nyt vähän tästä omasta uudesta projektista. Jos tästä koronavuodesta nyt jotain hyötyä on, niin pääsen minäkin näin etänä osallistumaan laitepäiville. No niin. Eli mä kerron teille nyt vähän tästä mun uudesta projektista, joka on yksikiteisen B-Peilin valmistus. Ja ensiksi voisi ihan muutamalla sanalla mainita vähän itsestäni, että jos täällä on vähän uusi harrastajakin varmaan tullut esille, niin olin aika aktiivinen tuolla havaintovälineen jaostossa tuossa ennen vuotta 2011, jolloin mä sitten muutin opiskelemaan Saksaa ja jäin sitten tänne töihin. Ja sen jälkeen en ole sitten hirveästi enää päässyt valitettavasti osallistumaan näihin Ursan ja etenkin havaintovälineen jaoston toimintaan. Ja nykyään mä sitten työskentelen täällä Potsdamissa, Potsdamin astrofysikaalisessa instituutissa, ja suunnitellaan tämmöistä multiobjektispektrometriä Vista-teleskoopille Chileen, joka on 4 metrin putki. Eli tässä on 3 kuvaa tässä keskimmäisessä. Mä valmistelen mun ensimmäistä kaukoputken peiliä 16-vuotiaana. Ja sitten tämä seuraava kuva on 3D-malli tästä meidän projektista. Ja tämä 3D-malli tässä on mun vastuulla. Ja sitten täällä oikealla nyt mä pääsen ihan niin kuin kiipeilemään tuolla useiden metrien peilien keskellä. Ja joku siitä vielä maksaakin, niin on se ihan hauskaa, kun laiteharrastuksesta on sitten tullut ammatti pikkuhiljaa. Tästä vähän vaikea hahmottaa näitä, mitä tässä näkyy, mutta periaatteessa tämä tausta on kaikki pääpeiliä, ja tässä näkyy heijastus apupeilistä, mikä on 1 metrin halkaisijalta. Tämä teleskooppihan sijaitsee tuolla ihan VLT-teleskooppien vieressä, melkein kävelymatkan päässä. Mutta vähän historiasta vielä sen verran, että tuossa 2010 luku oli aika hyvä kaukoputkisatua mulle. Nyt siinä on ollut 1, 2, 3, 4, 5 kaukoputkea tuli silloin ulos. Ensimmäinen oli 150 millinen, sitten 300 millinen. Sitten oli yksi tämmöinen projekti, johon mä en optiikkaa itse hionut, mutta tämä oli Markus Tuukkasen hioma peili ja sitten Riku tilasi multa nämä mekaniikat tähän. Sitten oli yksi tämmöinen lahjaputki, vähän pienempi, 8,3 millinen. Ja sitten viimeisenä niin tuo lähes puolimetrinen tähtitykki. Ja tämän vuoden 2011 jälkeen niin mun laiteharrastus on ollut aika minimissään, sanotaan näin. Että ei sitä, täällä oikein ollut mulla mahdollisuuksia mitään rakennella näin ihan niin kuin viime vuoteen asti. Mutta nyt tänä vuonna, kun oli kaikki noin planeetat oli talvella niin nätisti taivaalla, niin sitä rupesi ihan harmittamaan, kun ei nähnyt mitään. Ja siitä sitten vähän niin kuin innostuneena, niin mä päätin, että otetaan nyt uusi kaukoputkiprojekti sitten taas käsille. Ja motivaatiot siihen nyt on sitten, että ensinnäkin, että saa vihdoin oman kaukoputken käyttöön tänne Saksaan. Mullahan niitä Suomessa nyt on varastot pullillaan, mutta kun ei täällä ole yhteen. Ne pitää sitten valmistaa uusi kaukoputki tänne. Ja näin pandemiavuotena, niin mikä sen turvallisempi harrastus, kuin kävellä yksinään pöydän ympäri 10 tuntia. Sitten mulla oli ideana myös se, että kun ei ole 10 vuoteen oikeastaan mitään näitä kaukoputkivalmistus, etenkin optiikan valmistusjuttuja tehnyt, niin ihan kiva olisi pitää vähän yllä näitä taitoja, muuten ne saattaa vähän unohtua. Ja olen kyllä huomannut, että varsinkin niin kuin jotkut tämmöiset niin kuin pienvalaamiset sun muut, niin siinä piti vähän muistella, miten se meni. Sitten on tarkoitus vähän uusia mittaustekniikoita opiskella, kokeilla. Ja tarkoitus on sitten tehdä myös YouTube
tämmöinen sarja videoita tästä valmistuksesta, koska jos joku nyt sitten siellä, en tiedä, kissavideoiden keskeltä sattuu klikkaamaan näihin videoihin ja saa jonkun inspiraation siitä, niin mikä sen mukavampaa, jos joku tästä vielä vähän innostuisi ja ottaisi esille oman pienen projektinsa. Ja mä yritän tässä sitten näyttää, niin kuin miten tämä peili tehdään ja miten se kaukutkin valmistetaan. Periaatteessa nämä, kaikki nämä tarvittavat taidot pitäisi niin kuin toivottavasti saada täällä tästä videoista. Mennään seuraavaan. No, miksi yksikiteinen pii peilin materiaaliksi? No, tämä idea itse asiassa lähti liikkeelle 2011, kun mä olin töissä Okmetikissa, joka on piikiekkojen tehdas Vantaalla. Ja siellä prosessipäällikkö Antti Tamminen mietti, että josko teleskoopin peilin voisi tehdä yksikiteisestä piistä. No, mitä se pii on? Pii on 14 alkuainejaksollisessa järjestelmässä, ja sitä voidaan kasvattaa yksikiteisenä. Ja niitä kiteitä voidaan kasvattaa eri suuntiin. Tässä oikealla yläkulmassa näkyy Millerin indeksit, jotka kertoo sen kideorientaation. Ja me valittiin tähän meidän 8-tuuman kiekkoon semmoinen kidetaso 100, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on vähän niin kuin täytekakkuna niin kerroksittain atomeja. Että ne atomitasot ei ole näin vinossa, vaan kerroksittain näin vaakatasossa. Jos tänne zoomaa vähän sisälle, niin me nähdään tämä atomirakenne, kiderakenne tai kidehila, joka on ihan sama kuin timantilla. Eli sillä on timanttirakenteinen kidehila. No sitten kun me vähän tarkemmin katsottiin niitä piin ominaisuuksia, niin ei se nyt ihan hullumpi idea sitten ollut kaukoputken peiliksi. Että yksi ehkä tärkein ominaisuuksista on se, että se on sen lämpö, tämmöiset niin kuin lämpöominaisuudet on erinomaiset verrattuna laseihin ja keramisiin kaukoputken peileihin. Jos meillä on täällä alhaalla tämmöinen taulukko, mistä me nähdään näitä eri materiaalien arvoja. Jos me nyt otetaan tästä vaikka tämä lämmön johtavuus, mikä on ikkunalaisille 0,75 ja tämmöisille ammattilaisille ammattiteleskooppipeilimateriaaleille semmoista 1,3-1,46, niin yksikiteiselle piille se oli 100-kertainen. Eli se jäähtyy hyvin nopeasti ulkolämpötilaan. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että mirrorsiing on paljon parempi tämmöiselle materiaalille kuin näille laseille. Toinen hyvä pointti piille on se, että jos katsotaan tältä kimmokerrointa, joka kertoo tämän materiaalin jäykkyydestä. Tässä on nyt ihan referenssinä teräs. Terästä ei käytetä peilimateriaalina, mutta antaa vähän osviittaa. Niin tämä yksikiteisen piin kimmokerroin, se on aika lähellä terästä. Eli se on melkein yhtä jäykkää kuin teräs, mutta ei paina läheskään yhtä paljon. Ja koska se on niin jäykkää, niin piipeilistä voidaan periaatteessa tehdä paljon ohuempia. Ja toisekseen niin sen peilin tuenta on paljon helpompaa. No, jos katsotaan nyt vielä vähän tarkemmin näitä termistä puolta tästä, niin Coder vuonna 1932 kehitti tämmöisen pienen numeron, joka periaatteessa kertoo, että jos lämpötila muuttuu, niin miten se peilin, kuinka stabiili se peili on. Ja tämä arvo täällä on periaatteessa niin kuin suhteellinen arvo, että tällä suurella yksiköllä ei täällä ole niin väliä, mutta katsotaan nyt enemmän näitä suhteita täällä näin, niin ikkunalasi on aika huono, ei ole stabiili, eli terminen muodonmuutos on aika suuri. Ja sitten meillä on täällä tämä porosilikaatti, joka on tämä yleinen harrastaja materiaali, joka on täällä, ja sitten nämä ammattilaisten materiaalit on täällä. Tässä on tämä zoomi tänne alas, fyssilika, HLE, Zerodur, ja pi on täällä ihan niin kuin huippuluokan tuota alueella verrattuna noihin porosilikaattiin. Tai siis ne on samalla tasolla kuin nämä ihan ammattilaisten materiaalit.
No, miksi sitten kaikki kaukoputkipeilit ei ole tehty piisten asiaan, että on muutamia juttuja, mitä mä oon tähän listannut. Tällä hetkellä se kiteen kasvatusprosessi on semmoinen, että ei pystytä valmistamaan kovin isoja yksikiteisiä piiharkkoja. Käsittääkseni tällä hetkellä suurin tämmöinen niin kuin teollisuusstandardi on jotain 400 milliä läpimitaltaan. Ne on myös vähän kalliimpia sitten kuin tämmöiset yleisimmät lasilaadut. On meitä vähän hitaampi kiilottaa ja muotoilla. Ja niitä ei sitten ole ehkä ihan niin hyvin saatavilla, varsinkaan tämmöisiin pienempiin kaukoputkiin ja etenkin paksuina kiekkoina, koska teollisuudessa ne sahataan semmoiseksi millimetrin paksuisiksi kiekoiksi, joita käytetään sitten puolijohdeteollisuudessa. Mutta ei kai siinä mitään, sitten vaan hihat heilumaan. Mulla oli kaksi tuommoista tiskiä siinä. Tämä on työkalu. Tämä nyt näyttää varmaan vähän läkiltä tämä video, mutta näette kuitenkin, mitä siinä tapahtuu. Niin kuin kaikki peiliprojektit, niin se alkaa reunaviisteiden tekemisestä ensin. Ja joka kerta, kun mä tähän hommaan rupean, niin mä oon aina sanonut, että seuraavaa peiliä mä kyllä rakennan kuin koneen, koska näitä, yhteensä näitä viisteitä on nyt hinkattu 10 tuntia. Tämä nyt sisältyy tähän kyllä sitten nämä reunaviisteiden uusimiset myös, mutta kuitenkin aika pitkään siinä menee. Ja nyt kun tuossa joulukuussa, kun mä näitä tuolla hinkkasin, niin tuolla vajassa ei ole lämmitystä, niin se on miinusasteista ulkolämpötila siinä ja piti vähän glühweiniäkin maistella, että pysyy lämpimänä siinä. Mutta kyllä siinä, kun tarpeeksi vaan painaa menemään, niin saa valmistaa. Seuraava askel on sitten hiomapukin teko, niin kuin aina. Tämä on ihan tämmöinen klassinen esimerkki hiomapukista. Ja seuraavaksi pitäisi sitten saada kuoppaa kaivettua siihen peiliin. Että nämä valmistusmenetelmät ei ero oikeastaan ollenkaan siihen normaaliin lasipeiliin. Että siinä suhteessa kaikki nämä metodit, mitä mä näytän, aivan samoja. Tämä on vähän sottaisempaa kyllä kuin lasi, kun tuo pii on niin mustaa ja semmoista tököttiä. Mutta tänne alapuolelle tulee nyt työkalu ja sitten peilin keskiosaa. Mä liikutan näitä työkalujen reunoja pitkin pyörien samalla tämän pukin ympäri. Ne sitten pikkuhiljaa tuosta alemmasta työkalusta tulee kupera ja sitten tuosta peilistä, joka siinä päällä, niin tulee kovera. Ja mulla nyt meni tuohon sitten yhteensä 9 tuntia siihen kuopan kaivuuseen, jotta mä sain sen 2,78 mm kuopan sen keskelle. Tämä vastaa sitä 900 mm niin kuin polttovälinä ja F4,5. Se peilin halkasijaan sitten se 200 mm. Näin. Sitten sinne peilin polttovälin mittaamiseen ei siihen välttämättä tarvitse sferometria, mutta mä nyt semmoisen harrastusmielessä rakensi. Mä ostin 20x20 mm tuommoisen messingin tangon IP:stä ja sitten siihen vähän porailtiin reikiä sinne sun tänne. Ja sitten mä liimasin sinne pohjaan kaksi kovametallikuulaa. Kuulat taitaa olla Hannulta saatu jo 2000-luvun alussa. Ne on pyörinyt mulle mukana eri projekteissa. Ja sitten, jos sitä peiliä siinä sitten, tai sen spirometrin kun laittaa vasten optista tasoa, siitä saa sen referenssitason. Ja sitten sitä voidaan verrata siihen peilin pintaan ja siitä mittakellon lukemasta sitten. Voidaan päätellä suoraan, mikä on se peilin polttoväli. Ja niin kuin näkyy tässä, niin mä kiilotan myös näitä pintoja, että saa vähän semmoisen säihkyvämmän, kivamman näköisen luukin siihen. Ja tässä on nyt tämä mun optinen taso, 150 millinen, mitä mä oon käyttänyt. Siitä saa sen nollapisteen. Ja sitten se laitetaan vaan siihen peilin päälle ja otetaan siitä sitten lukema.
Joo, mä laitan tästä seuraavan slaidin. No, karkia hionta kun on tehty, niin sitten on tietysti aina hienohionan aika. Ei tämäkään ero mitenkään normaalista peilistä. Mä tein nämä ensimmäiset stepit tuolla puutarhan pienessä vajassa. Ja ihan sen takia, koska se on edelleen aika meluisaa hommaa toi hiominen, enkä mä halunnut, että naapurit rupeaa koputtelemaan siellä seiniin, kun mä siellä kymmeniä tuntia painan menemään. Ja sen takia mä sitten vein nämä tavarat kotiin. Ja mä nyt kutsun tätä paikkaa Advanced Optical Centeriksi, mikä on also known as siivouskomero. Tämä on ihan tämmöinen, mitä 1,5 metriä × 2 metriä, ehkä pieni komero, jossa mä yleensä säilytän sitten pölynimuria, mutta nyt siellä on tuommoinen optiikkakeskus, johon tehdään sitten tämmöisiä kaukoputkin peilejä. Siinä pyörii, just mahtuu pyörimään pukin ympäri ja saa pienen tason sinne, mihin saa laitettua näitä tavaroita. Perinteinen kynätesti, jossa laitetaan kynällä, tehdään viivoja peiliin ja sitten hienohiontaa siihen päälle ja nähdään, josko siinä sitten on jonkinlaisia vyöhykkeitä, mistä se ei ole ihan pallomainen se pinta. Mutta toisaalta sanotaan näin, että ei tähän asti, en mä kyllä ole nähnyt mitään hyötyä siitä, että tähän asti mä en ole nähnyt mitään vyöhykkeitä missään peileissä, että olisin vielä jatkanut tuon testin jälkeen. Enkä mä tuostakaan nyt ihan selkoa saanut, että oliko se nyt hyvä vai ei. Tämä on vähän tämmöinen, että kuuluu tehdä testi, niin tehdään testi. En ole ihan varma, että onko siitä nyt hyötyä. Kiilotusprosessi. Se alkaa tietysti sitten piin sulattamisesta ja valaamisesta. Siinä ei ole mitään sen kummempaa kuin normipeileissäkään. Mutta mikä erottuu vähän tässä on se, että pii ei kiilotu ihan niin helposti kuin lasi kiilottuu. Ja teollisuudessahan käytetään sitten enemmän tämmöisiä aika syövyttäviäkin kemikaaleja, jotka kiihdyttää sitä peilin kiilotusprosessia. Ja etenkin kohja käytetään paljon. Periaatteessa semmoista vähän tyjympää korin putkimiestä. Mutta ymmärrettävistä syistä, niin mä en halua kymmeniä tuntia mun käsiä semmoisessa litkussa pidellä. Niin mä nyt päätin ihan tämmöistä mekaanista kiilotusta tehdä tässä, mutta tarkoittaa vaan sitä, että siinä prosessissa menee vaan kauemmin. Ja Hannu vinkkasikin, että jotain emäksistä nestettä, jotain pesuainetta voisi yrittää käyttää kans nopeuttamaan sitä. Mutta tähän mennessä mä oon ihan mekaanisesti sitä vaan kiilotellut. Mutta siinä vaan menee niin kauan aikaa, että se piki on vähän niin kuin kulunut loppuun, siitä on tullut ohuempaa ja mun piti sitten uudestaan valaa se piki siihen parinkin otteeseen. Ja siinä huomasi, että taidot on ehkä pikkusen ruostunut, kun seuraavalla valukerralla jäi se peili mulle vähän liian pitkäksi aikaa siihen pien päälle ja ne sitten kiilautui mukavasti yhteen ja siinä sitten meni 1,5 tuntia lihasvoimia, että ne 2 kappaletta sai uudestaan sitten taas erotuttua toisistaan. Tässä on seuraava piki valu, katsotaan jos mä täällä leikellään ja nyt siitä kun täysillä voimilla kun lähtee sitä hivuttamaan, niin ei liiku mihinkään. Mutta kyllä sitä 1,5 tunnin päästä sitten pikkuhiljaa siitä rupesi hivuttautua kappaleet toisistaan ja saatiin ne onneksi irti. Sitten ei muuta kuin vaan kiilottamaan. Ja kiilotuksessa on vähän semmoinen homma, että sen työtöjen siinä pitää olla vähän niin kuin epäsäännöllisiä ja säännöllisiä. Että ei liian samanlaisia työntöjä, mutta ei myöskään ihan täysin kreisiä. Ja siinä auttaa tietysti sitten, jos kutsuu muitakin ihmisiä siihen kiilotusprosessiin, koska jokaisella on vähän eri tyyli niihin käden liikkeisiin, niin se auttaa siihen epäsäännöllisyyteen vähän se. Ja tämä on tämä peilin tilanne tänään. Piipeilissähän on semmoinen hauska ominaisuus, että kun se kiiltää, niin se näyttää ihan peililtä.
se, jos tavallinen lasi heijastaa jotain 4%, niin tämä piipeili ilman pinnotetta heijastaa jo semmoinen 40%. Että se näyttää jo ihan peililtä. Ja tästä nyt ei näy vielä mitään. Tästä se näyttää ihan, että se olisi kiiltetty täysin, mutta jos mä laserilla sohasen siihen pintaan tai katson sitä pintaa tämmöistä kirkasta valoa vasten, niin siinä vielä näkyy ihan semmoista pientä maitomaisuutta siinä valon ympärillä, mikä tarkoittaa, että ei se peili ihan vielä kiilossa ole. Et 37 tuntia on tähän mennessä mennyt, ja ihan referenssin vuoksi niin Antti kiilotti oman samankokoisen peilin piistä 34 tunnissa, että ei sen enää kaukana pitäisi olla sen täyskiillon. Että tätä nyt vielä pitää vähän sen jatkaa tässä, mutta ennen kuin mä nyt, mä tiesin, että tämä esitelmäkin tulee tässä nyt käsille, niin mä ajattelin, että mä laitan sen peilin vähän sivuun ja suunnittelen ja rakennan tämmöisen uuden mittalaitteen. Niin siinä mä perhettä pyysin Suomesta lähettämään jotain niitä laitteistoja, mitä mun siellä oli, mutta ne ei Fukuota löytänyt mistään. Ja lonkkihila, minkä mä tein kalastussiimasta aikanaan, niin se kun tänne saapui, niin ei se nyt ihan suorassa siinä viivat enää ollut, niin mä ajattelin, että ehkä vaan parempi tehdä sitten uusi mittalaitteisto. Ja mikä tässä nyt on ehkä vähän uutta sitten verrattuna mun edellisiin projekteihin on se, että tässä on sitten ensimmäistä kertaa myös path interferometri mukana. Tässä on tämä 3D-malli tästä. Se, miten se nyt on syntynyt, niin tämä näyttää aika pitkälti tältä, niin kuin se on rakennettukin, mutta mun piti tämä mekanismi täällä muuttaa lennosta, kun mä olin siellä pajalla sitä rakensin. Nimittäin mun alkuperäinen idea oli, että täällä kun on tämä palolähde joko Ronkille tai Fukolle, niin tässä on nyt tämä Fukon terä on asennettu tänne ja samaan aikaan tämä ronkkihila voi olla tässä jemmassa tässä vasemmalle ja niitä voidaan sitten vaihdella tässä tarpeen mukaan. No mä kuitenkin sitten huomasin siinä, että kun tämä valo täältä lähtee ulos, niin se tämä nurkka täällä, niin se vinjetoi tätä piimiä täältä ja se rupeaa häiritsemään sitä kuvaa ja sitä, se valolähde ei näy kokonaisuudessaan siinä. Mä joudun tekemään tähän sitten lennosta uuden mekanismin pajassa, mikä nyt tarkoittaa sitä, että mulla ei valitettavasti ole tässä tämmöistä kivaa jemmaa tälle toiselle ronkille tai fukoterälle, mutta ehkä mä jotain vielä keksin jossain vaiheessa. Nyt jos tuonne sisään katsoo, niin täällä on tämä path interferometri osasto. Tässä tämä musta kapiste, täällä on laserdiodi, jossa on pieni linssi siinä edessä, ja se on kollimoitu. Tiimi tulee sieltä ulos. Sitten täällä on tämmöinen pieni 10x10x10 mm beamsplitteri, ja osa tästä valosta sitten laserista niin tulee läpi tähän edessä olevaan linssiin, ja tämä linssi hajauttaa sen valon sillä tavalla, että se heijastaa tai se illuminoi sen koko peilin alueen. 50% tästä laserin valosta heijastuu tänne vasemmalle, ja tässä on ihan tasopeili, ja se kollimoitu valosäde lähtee sitten tänne peilin suuntaan myös. Tätä kutsutaan referenssisäteiksi, ja se säde, mikä tulee täältä, on se testisäde. Ja nämä kaksi sädettä, kun täältä palaa, niin ne tulee ulos täältä, ja kun kaikki täällä on kohdillaan, niin nähdään sitä interferenssikuvio siinä peilin pinnalla, ja sitä kuviosta voidaan sitten päätellä hyvin tarkkaan se peilin muoto. Täällä yläkerrassa, missä mulla on tämä ledi, mä haluaisin saada tämän, joko tämän ronkkihilan tai tämän Fukon terän hyvin lähelle silmää. Jos mä olisin laittanut tämän ledin tänne näin, niin mä olisin tarvinnut tässä aika paljon tilaa täällä takana, ja mä en olisi päässyt niin lähelle tätä terää. Sen vuoksi mä suunnittelin tämmöisen optisen systeemin täällä, että tämä ledi itse asiassa sohottaakin ylöspäin tätä valoa. Ja sitten tänne ledin päälle mä oon laittanut tämmöisen pienen akryylisen sylinterin,
jossa mä oon hionut tämän yhden pään 45 asteen kulmaan. Mä oon jättänyt sen sameeksen pinnan sillä tavalla, että se sitten siroo vähän sitä valoa, tekee sitä tasaisemman. Ja myös tämä etupinta täällä niin on hiottu eikä kiilotettu sillä tavalla, että se valo ikään kuin lähtee tästä pinnasta eikä täältä takapinnasta. Ja tällä tavalla mä sain niin kuin taitettua tämän paketin aika pieneen kokoon ja sain tämän dimension täällä aika pieneksi. Se on 10 milliä tämä alue täällä. No 2 viikkoa sitten mä vissiin nyt sitten tätä rupesin väsäämään. Ostin taas eBaystä jotain pieniä paloja messinkiä. Ja eikä siinä sitten vähän sahaamaan noita kaikin näköisiä pieniä profiileja ja viilaamaan niitä ja poraamaan. Ja, että mullahan ei ollut käytössä sitten oikeastaan mitään muuta semmoista parempaa tai erikoisempaa työkalua kylväsporakonetta lukuun ottamatta. Niin mä käytin vaan periaatteessa käsisahaa, eri kokoisia viiloja, hiomakiviä, hiomapapereita, kierretappeja, tämmöisiä ihan niin kuin normi käsityökaluja. Ja tässä on nyt, mitähän mulla meni tähän 95 tuntia, meni nyt aikaa tähän mittalaitteiston rakentamiseen. Ja tämä tosiaan niin kuin valmistui tässä nyt eilen vai toissapäivänä, että valitettavasti se on nyt siinä vaiheessa, että se on jo mittaus kunnossa, mutta mä en ole ehtinyt sitä vielä ihan peiliin asti sohaista. Mutta mulla on sellainen periaate myös, että mä en sinne peilin muotoon oikeastaan kurkkaa ennen kuin se on täysin kiillossa. Että mä en niin varmuuden, tai että mä vahingossa lähden sitten yrittää muotoilemaan sitä peiliä ennen kuin kiilto ihan pinnassa. Tämmöisiä hiomakiviä mä käytin jonkin verran. Mä sain ne tasaiseksi ne pinnat. Ja sitten mä printtasin 1:1 sapluunoita, jotka mä liimasin näiden profiilujen päälle, niin mä sain sitten nopeasti ja tarkasti nämä kaikki reikien paikat, ettei tarvinnut mittailla suorakulmalla kaikki jokaista pientä pistettä. Sitten siinä oli paljon tämmöistä poraamista ja tämmöistä kierretappijuttuja, ja tässä on tämä uusi mekanismi. Tämä tässä on tämmöinen pieni hiomatyökalu, ja mä laitoin tämän akryylisylinterin tästä läpi ja hioin sitten tuon koko pinnan 45 asteen kulmaan tuohon sille valolähteelle. Noin, sitten mä työnnän sen vaan tuon sylinterin tuonne sisään. Nyt siinä alkaa olla se valopaketti vähän niin kuin kohta kasassa. Sitten se ylimääräinen sylinteri siitä sitten vaan naps poikki jollain vihdeillä ja sitten viilataan varovasti sitä loppua siinä, että ei liikaa sitä metallipintaa siinä naarmuteta. Ja ihan se viimeistely, niin sen mä tein sitten tuollaiselle hiomapaperille, mikä oli musta tasasta metallia vasten. Ja mulla oli tässä eri karheuksia näitä hiomapapereita, ja sitten lopuksi mä vielä vähän rupesin sitten kiottelemaan niitä komponentteja siinä. Nyt alkaa olla kaikki nämä komponentit tässä kasassa, ja sitten on tämä hauska osuus, että laitetaan paketti kasaan. Niitä on aika pieniäkin tuollaisia osia käsin tuossa nyt tehty ja jönssätty. Ja mä ostin Amazonista, mä löysin tuommoisen XYZ-stagein. Yleensähän on aika kalliita, yli muutaman 100 €. Mä löysin noin 60 tuommoisen kiinalaisvalmisteisen, mikä tuntuu toimivan ihan hyvin. Ja UV-valolla sitten mä tuonne linssin laitoin tuonne kiinni sinne pieneen pitimeen. Siinä on aika hyvä pitti muutenkin, että se varmaan pysyisi siinä ilmankin sitä liimaa, mutta parempi liimata. Sitten tässä laitetaan sitten kasaan nämä kaikki pikkuiset palikat siihen
pinnalle. Tämä alustan koko, tässä on 60 kertaa 40 mm, 10 mm paksu. Ja se on ihan kivan näköinen, kun se rupeaa tästä pikkuhiljaa kasaantumaan. Täällä näkyy, tässä pystyy säätämään näitä kulmia ja asentoja periaatteessa jokaiselle optiselle komponentille. Nyt meni tuonne toi laseri sisälle. Ja sitten muutama liimatippa siihen, mihin tulee se beam splitteri sitten kiinni. Ja UV-liimalla sitten se asettuu siihen kanssa hyvin nopeasti. No ja sitten kolmas komponentti on vielä tämä tasopeili, joka menee tuommoiselle pienelle metallipalaselle, missä on kierrepohja, sen saa sitten ruuvattua siihen omaan pitimeensä siihen alustalle. No, sitten sitä pitää säätää, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on valmistunut ihan pari päivää sitten, että mä en ole vielä päässyt niin kuin oikeasti säätämään noita kaikki optiikkoja omille kohilleen. Sitten vielä tuohon toi pieni clamp tai toi nipsimekanismi tuohon päälle, että saadaan ne ronkkihilat sun muut siinä pysymään. Sitten tulee tuo plate tai tuommoinen pieni levy. Siitä puuttuu vielä se reikä, mistä se valo tulee ulos, mistä sitä interferenssikuvaa voidaan sitten filmata ja ottaa kuvia. Mutta kun mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä iso se reikä pitää olla ja missä kohtaa, niin mä laitan siihen semmoisen paperisapluunan ensin ja merkkaan siihen sen reijän koon ja paikan ennen kuin mä poraan sen reijän sitten siihen metalliin. Sitten tuohon eteen laitetaan tuo mittakello, jotta saadaan kukoon lukemat. Ja siinä se paketti sitten alkaakin olla valmiina. Me ollaan tässä vielä muutama slaidi vaan näitä kuvia lopussa. Eli ottaa tämän yläkerran pois tästä, niin pääsee käsiksi säätämään näitä mekanismeja siihen path interferometriin. Mun toive on, että mä saan säädettyä nämä kerran hyvin ja sen jälkeen mä voin tehdä kaiken säädön vaan näillä ulkoisilla säädöillä, että mun ei tarvitse enää ottaa tätä kaveria pois sitä päältä. Mutta se nyt jää nähtäväksi, että onnistuuko se vai joudun, kun me sitten kuitenkin käydään aina tuolla optiikan tai säätämässä näitä pieniä paloja siellä sisällä. Tässä on vähän zoomilaseri on nyt päällä, niin se säihkyy kaikki siellä pikkusen. Mä ehkä tällä niin kuin messingille ja messingin kiilotuksella niin hain ehkä tämmöistä antiikin luukkia, mutta tämä näyttää nyt enemmän joltain tämmöiseltä avaruusinstrumentilta, joka voisi olla joku spektrometri jossain Mars-mönkiässä. Se luukki on ehkä vähän toinen, mitä mä hain, mutta ihan hyvän näköinen se vissiin nytkin. Tässä on eri suunnasta vähän tätä samaa laitteistoa. Ja tässä tämä paketti sitten on. Ja se näyttää tässä ehkä vähän suuremmalta, mutta jos mä laitan siihen tuommoisen standardin tikkuaski siihen päälle, niin se on itse asiassa aika pieni paketti. Ja miksi se on niin pieni? Tarviiko se nyt olla ihan noin pieni? No ei tarvii. Mutta kun noin messingin palat, mitä mä löysin netistä, niin nyt sattui olemaan kokoa, niin mä yritin sitten saada kaikki mahtumaan siihen pakettiin, ja siellä on paristotkin siellä sisällä sun muut, että se on koko toi paketti, ja siinä sisällä, tuolla pohjassa on sitten vielä kierre jalustalle kolmijalalle, että sen saa laitettua sitten johonkin kolmijalalle. Tämä on nyt mun viimeinen slaidi, että mitä seuraavaksi, kun pitää kiilottaa se peili loppuun. Sitten pitää vähän opetella sitä path interferometrin käyttöä. Sitten muotoillaan peili. Sitten tulee käsille tuo apupeili. En ole vielä päättänyt, että ostanko vai teenkö nyt ensimmäistä kertaa. Yritän tehdä itse apupeilin, tasopeilin. Se jää nähtäväksi. Ja sitten pitää suunnitella vielä se itse kaukoputken mekaniikka, mikä on periaatteessa tällä hetkellä täysin suunnittelematta, että mä otan joitain tämmöisiä
sketsejä tehnyt, mitä tässä näkyy. Et mulla on tarkoitus tehdä tämmöinen travel-putki, mikä mahtuisi Ryanairin paketti käsimatka tavaroihin. Tämä sininen laatikko tässä niin on Ryanair koko käsimatkatavaroille. Miksi Ryanair on se sattuu olemaan pieni käsimatkatavara koko, mitä täältä Euroopan lennoilta löytyy. Ja sitten toisikseen, niin mulla ei ole autoa käytössä täällä, niin mä pääsen tämmöisellä paketilla, mä voin kuljettaa sitten pyörälläkin sitten, minne haluan. Ja sitten jossain vaiheessa eikö taivaan alle, ja jossain vaiheessa sitten varmaan ilmestyy niitä YouTube-videoita mun kanavalle, mikä on ihan mun etunimi, sukunimi. Ei nyt osaa luvata, että milloin niitä sinne ilmestyy, mutta ehkä mä joitain voisin ilmoitella vaikka foorumilla tai jossakin, milloin niitä sieltä voisi olla nähtävissä. Semmosta. Onko kellään mitään kysymyksiä? Okei. Tässä nyt ollaan niin paljon aikaa. Otetaan tuossa nyt, miten toi peilin pinnotus tuossa, Juha kysyy tuolta, aluminoidaanko se normaali? Se aluminoidaan joo, että sen heijastuksen saa siitä 40% sinne 99 tai 8. Joo. Ei ihan normi aluminointi. Ihan normi, joo. Joo, okei. Nyt ei muutenkaan tuossa tullut vissiin kysymyksiä, en enää käsiä pystyssä enkä chatissakään mitään, että päästän melkein tuon Juha valmisteleen tuossa omaa esitystä. Toki chattiin voi laittaa, varmaan Alar pystyt sieltäkin katsomaan, kun tässä jälkikäteen. Siellä tulikin muuten tuohon edelliseen vielä yksi vastaus. Mutta onko Juha kuulolla?